mielestä ihan mukava, että pääsee opiskelijatoimiin kokeilemaan just suoraan tulemaan asiakkaiden luokse, että ei tarvitse rahaa sinne terveydenhuollon pariin, että mun mielestä on mukava, että pääsee sinne ja opiskelijat itse pääsee kokeilemaan siinä kaikki nämä toimenpiteet tekemään, että näin kyllä hyödylliseksi. Oli erittäin korkeatasoinen ja hyvin ajateltu ja juuri nimenomaan semmoisia harvaan asuttuja paikkoja, niin josta ihmiset ei lähde millään, varsinkin vanhukset on huonoja liikkumaan, niin tutkimukset menee niin kuin lähelle. Kun ajattelee noita pitkiä matkoja ja harvaan asuttuja kyliä, niin kuulostaa ihan mukavalta. No, tämähän on juuri sitä, mitä me toivommekin, koska tänä päivänä puhutaan hyvin paljon lähipalveluista. Ja kun kuitenkin välimatkat on monesti hyvin pitkät ja joitain asioita joudutaan sitten keskittämään, se on ihan selvää, koska meillä ei riitä henkilöstö ja meillä ei riitä resurssit, että olisi kaikki laboratoriot ja kuvantamiset ja kaikki ihan joka paikassa, niin siitä syystä meillä on joitain asioita keskitettävää, mutta olen sitä mieltä, että lähipalvelut pitää säilyttää. Ja tämä on, jos jotain tämä onni auto, niin se on juuri sitä tulevaisuutta, mihin itse toivon suuntautuvan nyt näiden kehittämistoimien siellä kunnissa ja varsinkin pitkän välimatkan kunnissa.